Paketti hiivaa, sokeria 6 kiloa, siitä tekijälle paljon iloa. Luritetaan litku pulloon, pullo pankolle ja hyvää tulloa. Isä, otat sä vielä iltapalaa? Perhana! Mitä sä... Mikä tää haisee? No voisit sä pitää jotain ääntä, etkä hiippailla tuolla tavalla ihmisiä säikyttelemässä. Sä lupasit heittää nuo vehkeet roskiin. Tää on ihan tolkuton määrä. Itekö sä olisit tän kaiken juonut? Mä sanon, että tärkeintä tässä on tää puuhailu, eikä sunkaan se lopputulos. Ihan kauhea hajukin. Siis miten niitä ei mukaan vaarallista? No ei tää haisisi yhtä, jos on siinä kaikessa rauhassa saanut kaataa sen tonne astiaan. Että sä olet itsekäs. Paraskin puhumaan. Saanko huomauttaa, että kaikki asutte täällä minun asunnossani? Kari sentään antaa mulla olla rauhassa, mutta sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin äitis. No, anteeksi, kuinka? Mäkätät, komentelet, määräilet. Ha. Ettes yhtään häpeä. No et itse yhtään häpeetä. Onni joutuu vaaraan oma isoisänsä takia. Saanko huomauttaa, että Onnilla on toinenkin koti, jonka sinä omistat ja jossa Tuomo asuu? Siellä saisit määräillä mieles mukaan. Hyvä on. Jos tämä peli jatkuu, niin minä ja Onni lähdetään. Terve menoa, tämä pannu muutti tänne jäädäkseen.